Katso, tässä on meidän joulun vai uuden vuoden spesiaali, kotaihoone. Kissa. Mitä? Mä mennään ylös alasi. Huomaan. Kato meidän tyyppiä kerta. Hei, nyt me mennään taas. Tää auto on niin hauska näköinen. Tää auto on outo. Niin isot pyörät ja ampiensa. Eikö se pysty ohjaan tätä? Oota, mä teen siihen muutoksen. Okei. Okay. Älä pistä pois. Mitä en pistä pois? Vitsi. Frapsi. Älä pistä nauhoittamasta oikein. Okei. Okay. Mutta teen muutosnopeita. Okei. Okay. Mitä sä teit tähän? Isko toi auto? No. Mitä sä teit tähän muutoksia? Mä pistin, että mä pystyn kääntää. Okei. Okay. Let's go. Puhaltaa, joo, Juspekin on täällä, jos on. Tästä puhalluksesta. Se puhaltaa tollain. Mä oon täällä maa. En kyllä oikeestaan. Maa. Tää vähän logo. Missä sä oot? Suuntaa, kissa. Ampias mies! Titi. Hei, kissa. Mene tohon kyytiin. Onko tähän hienon auton? Niin, testiauto, joka saattaa uppo. Joulun vai uuden vuoden spesiaali? Molemmankin. Okei, mä pistän siihen hyvää joulua ja hyvää uutta vuotta. Niin. Miks täällä on? No niin, lennetään poikaseni. Hehe, luulia sinua. Mitä? Missä no niin, hei. Hei, joku idiotti otti tästä kiinni. Kuka? No joku vitsi idiootti. Auto pelasti. Miksi otti siitä? Mä en tiedä, mutta mä pelastin sen. Puuttuuko siitä mitään? Juspe, älä hengitä mikkiä. Se kuuluu ärsyttävästi tässä videossa. No niin vitsi, päästä irti kissa. Joku idioottila. Vitsi menee. Mä oon idiootti, jotka täällä. Okei, en tiedä, mutta mennään tänne vitsi. Tähän. Oho, tässä oli tällainen joku uluspessu. Joo. Olin jaketalo Juspe ja kissa. Ja Juspe vähän puhalteli mikkiin.